Tekeekö hallitus potkulain, jonka jälkeen voidaan työpaikoilla potkia työntekijät ulos täysin mielivaltaisesti pärstäkertoimella ja ties millä? Ei tee. Oppositio jälleen kerran tänään SAK-puheenjohtajatentissä toisti tätä samaa, ja se ei pidä paikkaansa. Tämän uudistuksen jälkeenkin tarvitaan aina perusteltu syy irtisanoa työntekijä. Tulet humalassa töihin, laiminlyöt työtäsi ihan samalla tavalla kuin tähänkin saakka varoitusmenettelyiden kautta. Mitä tässä sitten tehdään? No tässä pyritään madaltamaan kynnystä, että yritykset palkkaisivat työntekijöitä, työllisyys kasvaisi. Ja niin, että yritykset tarvittaessa pääsisivät työntekijöistä eroon, jotka ovat laiminlyöneet töitänsä tai tulleet humalassa tai mitä tahansa. Tämä on aivan takuu varmasti myös sen kyseisen työnantajan leivissä olevien työntekijöiden etu, että tällainen työntekijä saadaan pois. Tämä on kaikkien etu. Eli tämä opposition pelottelutaktiikka potkulaista puhumalla, se ei yksinkertaisesti pidä paikkaansa.